Laitilan Vaimarossa sijaitsevalla metsäpalstalla aloitettiin korjuutyöt heinäkuussa. Jo ennen töiden aloittamista kohteen havaittiin sopivan hyvin säästöpuiden polttamiseen. Metsä Groupin keinovalikoimassa oleva toimenpide edistää luonnon monimuotoisuutta ja auttaa etenkin niitä lajeja, joille palanut puu on elinehto. Tällaisille toimenpiteille on nykyisin tarvetta, koska laajan metsätieverkoston ja tehokkaan palotorjunnan ansiosta metsäpaloja on saatu merkittävästi vähennettyä. Polttotoimenpide toteutettiin syyskuun alussa. Turvallisuus otetaan huomioon varaamalla polttopaikan viereen vesikuoppa ja kastelemalla lähialueet tuulen alapuolelta. Säästöpuuryhmän polttaminen kestää useamman tunnin. Polttamisen jälkeen huolehditaan jälkisammutuksesta ja vartioinnista. Metsä Groupin metsäasiantuntija Niina Nupposen mukaan on tutkittu, että palanutta puuta tarvitsevat kulokauniaiset voivat saapua paikalle jo saman päivän aikana.